Moi Tommi! Ciao Mia! Olisiko sulla jotain treenivinkkiä? Mä oon miettinyt, että mä haluaisin brasilialaiset pakarat treenaa itselleni. Hei, mulla on yksi hyvä. Tuu. Alright. Eli lantionnostolaite. Mene siihen sisään. Okei. Okay. Tosi vähän säätöjä. Joo. Laitat vaan sinne kantapäät Näin. tuohon reunoille. Vedät Joo. tän ittees. Alright. Ja sit lähet tekemään. Tästä Nostat vaan. lantiota. Tosi helppo. Tää lähtee pois. Okei. Sit menet syvälle. Ja sit tuut takas jännitykseen. Hyvä. Wow! Onhan tosi tehokas, eikö Paljon se näitä oo? pitää tehdä? Tee 10. 10! Joo. Muista hengittää. Ja supistus ja venytys. Mennä vaan. Hyvä. Joo. Eikö se ole hyvä? Osuuko? Joko ne on pakarat paikallaan? No kyllä se tulee, hei, jos sä teet vaan tätä. Lupaatko tehdä? Jos oot siinä vieressä. Joo, mä lupaan olla. Hyvä. Just noin, se hengitys on tärkeä. Noin. Mennä vaan. Joko se on? Vielä 8 jäljellä. 8! Älä yritä huijata. Anna mennä, se hengitys on tärkeä. Eikö ole hyvä? Joo, tää on Tykkään. hyvä. Laitetaanko takaisin? Kiitos. Kiitos. Yes. Yes! Ja tämä laite löytyy muun muassa täältä Olefit Hakaniemestä. Tuu kokeilee.